Vuoden 2017 vanhojen tanssien yleisötansseina tanssimme poloneesia, kikapua, Texasin ruusua ja dosado-mikseriä. Poloneesissa parit jakautuvat vasemmalle ja oikealle muodostaen 4 hengen rivistöjä, jotka jakautuvat vasemmalle ja oikealle. Muodostuu 8 hengen rivistöjä, johtopari lähtee vetämään letkaa rivien väliin ja muodostaa tukin. Tukin keskellä oleva henkilö purkaa tukin piiriksi, muodostetaan paripiiri ja ensimmäisenä tulee tanssiotteessa kävelyvuoro porttien läpi ja viimeisenä vuorona laukkavuoro. Kikapun tanssiotteena on perhosote. Vasen, oikea kanta. Varvas, vasen, oikea kanta. Varvas parit erkanee. Palaa takaisin, oikeat kädet yhteen, tyttö pyörii käden alta menosuuntaan päin. Vasen, oikea kanta. Varvas, vasen, oikea kanta. Varvas parit erkanee taputuksella takas ja oikeat kädet yhteen, tyttö pyörii menosuuntaan. Dosado-mikserissä tanssiparit ovat vastakkain, tytön kädet ovat pojan käsien päällä. Sivulle taakse, sivulle viereen, laukka 2, kol ja viereen. Sivu, taakse, sivu, viereen, laukka 2, kol. Pelkkä sivu, risti, viereen, sivulle taakse, viereen, kierrä pari, kierto, tanssi, alusta. Sivulle taakse, sivulle viereen, 1, 2, kol ja viereen. Sivu, taakse, sivu, viereen, laukka 2, kol. Viereen sivulle, taakse sivulle, viereen takas ja parin kierto, ka. Texasin ruusu on helppo kävelytanssi, joka aloitetaan kävelyllä eteen. 8 askelta 1, 2, 3, 4, ka. Perutus, jalat toimistaa YKK, kädet YKK. Parin dosado kierto, ka, käsikynkkä. Ja tanssi lähtee alusta. 8 askelta eteen, käsikynkässä, perutus, YKK, jalat YKK, kädet YKK, parin dosado kierto, ka ja käsikynkässä kierto parin ympäri ja tanssi alusta. Vanhojen tansseja tanssitaan 17. päivä helmikuuta Ristiinan yhtenäiskoulun ja lukiojuhlasalissa. Iltajuhla alkaa kello 18. Tervetuloa!